Hei, tervetuloa kaikille. Ihanaa, että pääsitte tänne näin sankoin joukoin. Tästä on tämmöistä juhlan tuntua, kun täällä on kaikki paikalla. Mahtavaa. Kyseessä on siis Tapsan tahdit tiedotustilaisuus, josta kuullaan nyt vähän sisältöä seuraavaksi. Täällä on henkilöt kertomassa asioista myöskin tämän jälkeen sitten haastateltavissa. Eli tässä ensimmäisenä Kaisa Kirkko-Jaakkola, jolla on todella pitkä titteli, eli vapaa-aikapalvelujohtaja Nokian kaupungilta, kertoo vähän kaupungin roolista Tapsan tahdeilla. Siirtää puheenvuoron kaikkien tuntemalle Turkka Malille, joka on yksi Iskelmä Finlandian perustajista, muusikko ja sanoittaja myöskin. Ja sitten tämän Tapsan tahdit Pirkkalaistorin tahtiteltan ohjelman tuottaja Jukka Heinämäki on tässä sitten teistä katsoen oikealla. Mutta Kaisa, ole hyvä. Kiitoksia arvoisat median edustajat ja muut ystävät. Tervetuloa Nokialle ja Kerholaan kuulemaan Tapsan tahdeista tämän kesän festivaaliohjelmasta. Tapahtuma on kaupungin omistama ja perustama vuonna 1987, että tässä ollaan jo aika pitkällä. Taitaa olla 29. vuosi nyt sitten tässä käsillä. Tänä vuonna, niin kuin tiedämme, niin Tapio Rautavaaran syntymästä tulee 100 vuotta, ja tämä tapahtumahan on Rautavaaran elämäntyölle sen kunnioittamiseksi tavallaan perustettu aikanaan, ja ohjelmassa varmasti sitten myöskin Rautavaara tulee tavalla ja toisella esiin. Tahteihin on kuulunut 2000-luvulta lähtien Iskelmä Finlandia, valtakunnallinen tunnustuspalkinto, ja sen isänä voi pitää säveltäjä ja sanoittaja Turkka Malia, joka tässä nyt sitten arvovaltaisen raadin puheenjohtajana kertoo teille, mitä tälle palkintoasialle nyt kuuluu. Ole hyvä. Joo, tervetuloa munkin puolestani. Se oli vuosi 2000, istuttiin tämmöisen toimikunnan kanssa mun kotona tuolla Forssassa. Mä olin kehitellyt tämmöisen Iskelmä Finlandia-palkinnon, joka sitten toteutukin. Ja syy, minkä takia sen keksittiin, oli, meillä oli iso halu saada tämä Tapsan tahdit koko Suomen tapahtumaksi, ja siitähän sitten tulikin iso tapahtuma TV:n avustuksella. Ja muistin aina siinä vaiheessa Kake Randelinin sanat, hyvän työkaverini Kaken. Sanottiin, täällä Suomessa on tähtiä kuin taivaalla. Mutta on niitä ollut. 14 kertaa on, tai 14 kertaa on nyt, eikö niin ollut? Niin aina on löytynyt joku tähti. Se aina herättää keskustelua, että onko se oikein vai väärä. Eikä mä tänäänkään sitä vielä voi kertoa, kukaan voittaa. Antaa himon yltyä joko. Vai mitä? Ei kerrota. Ei kerrota, joo. Tämä jotenkin lässähtäisi tämä tilaisuus, jos mä nyt kertoisin sen. Joo, perjantaina 7.8. kello 13. Niin, silloin saatte tietää, joo. Mutta vielä siitä, että mä teen hirveästi töitä iskelmälaulajien ja rocktähtien, mä ihan rocktähtien kanssa, mutta poplaulajien ja laulelman tekijöiden kanssa, ja aina tulee mieleen, että jos Rautavaara eläisi, niin saisiko hän Iskelmä Finlandian palkinnon, niin voi sanoa kyllä ihan suoraan, että saisi ensimmäisenä, jos hän olisi elänyt. Mutta eli me ei enää pidetä näin vuosin niin mitään tällaista tiukkaa karsintaa, että minkä tyylin edustaja tai voittaja on. Ja se on tavallaan ollut pakkokin ratkaisu, koska 14 kertaa pelkkä iskelmälaulaja, tällainen lavojen puurtaja. Jos olisi aina ollut, niin nehän alkaa, niin kuin tiedätte, lavat vähenee ja kaikki. Iskelmäalueen ura alkaa olla pirstaleisempi kuin aikanaan. Eli tällaiset isot, paljon levyjä myyvät iskelmätähdet, niistä alkaa olla puutetta. Eli mulla on vähän laajennettu tätä näkökulmaa, kuten olette huomanneet viime aikoina ihmisistä voittajista. Mutta toki iskelmälaulu tai iskelmä on tämän tapahtuman tämmöinen sielu, ja sitä kannattaa ihan turha miettiä, että mihin se raja vedetään, että onko sitten suviteräsniska poppia vai iskelmää vai
onko Juha Tapio, mitä hän on, tai joku muu vastaava tällainen. Tai sitten ihan puhtaasti tällaisia laulamantekijöitä, kuten esimerkiksi Tuure Kilpeläistä tai tämmöiset, niin kaikki sopii tähän Tapsan tahtiperheeseen erittäin hyvin. Eli nyt sitten vaan jännittämään sinne 7.8. kello 13, ja silloin se julkaistaan tämän vuoden voittoja, ja siirrän puheenvuoron. Kiitoksia. Eli Jukka Heinämäki on nimeni ja edustan Onnensiipus Oy:tä täällä, joka on Nokian kaupungin kanssa yhteistyössä toteuttamassa Tapsan tahteja. Ja viime vuodesta jäi hirveän hyvä maku meille. Erityisesti Iskelmä Finlandia Katri Helenan valintana oli oivallinen ja se sai paljon myönteistä palautetta. Ja niin kuin Turkka kertoi, niin se tulee olemaan myös meidän ensi kesän yksi niitä pääjuttuja. Eli tapahtuman avajaisissa silloin perjantaina julkistetaan Iskelmä Finlandian saaja. Oikeastaan muita semmoisia pääpointteja meillä on se, että tapahtuman miljöö, se keskittyy pääosin tuolle Pirkkalaistorille. Sinne tulee tahtiteltta, tahtitori ja sinne tulee pääosa meidän ohjelmasta. Mutta sen lisäksi meillä on uutena mielenkiintoisena yhteistyökumppanina Tehdassaari, eli Tehdas 108, Tehdassaaren osuuskunta, joiden kanssa me tehdään hyvää yhteistyötä myös tämän muun ohjelman lisäksi, kun siellä torilla tapahtuu. Ja täällä on itse asiassa Jenni ja Minttu ovat paikalla täällä, että jos haluatte heitä jututtaa jossain vaiheessa, niin varmaan mielellään kertomat omasta toiminnasta ja tapahtumasta. Ja sen ympärille rakentuu tämmöinen Tapio-festivaali sinne Tehdassaaren miljööseen ja sitten vielä tämmöinen yhteinen perhepäivä silloin sunnuntaina 9.8. Yhtenä meidän niin kuin semmoisena pääpointtina on ollut tässä, että me halutaan myöskin hyvin vahvasti tuoda tätä paikallisia esiintyjä, paikallista kulttuuria, paikallisia tekijöitä ja toimijoita esiin tässä tapahtumassa. Eli se on ollut meillä hyvin vahvana ohjenuorana tässä kahden vuoden aikana, kun olemme tehneet tätä tahteja ja tavallaan niin kuin se juurille palaanne, mistä on paljon puhuttu ja mitä varmaan Turkkakin hyvin mielellään katsoo sitä, että ei lähdetä tekemään jotain muuta kuin tahdit on. No sen lisäksi meillä on sitten aika paljon ohjelmaa erilaisissa klubeilla täällä keskusta-alueella silloin viikonloppuna. Ja tietysti niin kuin myöskin hyvin tärkeä osa ohjelmaa on myöskin se tavallaan se, joka lähtee nousemaan sen alkuviikon aikana. Eli eri puolilla Nokiaa, muun muassa Lehtolan mökillä, joka on Rautavaaran synnynkoti, ja Hintalan kotiseutumuseolla ja Vihnuskodilla on sitten tämmöisiä Tapsa-Rautavaaraan liittyviä ohjelmallisia kokonaisuuksia. Meidän Pirkkalaistorin pääjuttu Rautavaara-teeman ja tämän satavuotisjuhlan ympärillä on Tomi Markkolan ja Jari Välimäen toteuttama satavuotisjuhlakonsertti, jossa tulkitaan Rautavaaran lauluja tähän päivään tuotuna. Että se tulee olemaan silloin lauantaina iltapäivällä ja sinne on kaikilla vapaa pääsy myöskin. Tietysti vahva teema on, että me halutaan tuoda tämän päivän kiinnostavimmat artistit myöskin tänne tapahtumaan. Lähdetään vähän niin kuin lopusta päin, eli lauantai-illan artisteina meillä on sen illan aloittaa 2008 vuoden tangon kuningatar Hanna Talikainen. Ja sen lisäksi siellä on kaksi vahvaa miesartistia, eli Lauri Tähkä ja sitten Juha Tapio. Ja taas perjantain osalta meillä illan aloittaa Leviks, tulkitsee josta Sundqvistin lauluja, ja sitten voisi sanoa ehkä tapahtuman pääesiintyjänä yhtenä merkittävimmistä toimii sitten Eppu Normaali, jota vetää sitten täyden konseptin silloin perjantai-iltana. Se on kuule niin, että meidät, ja siis nimenomaan myös meidät, näet Tapsan tahteen.